Panda. I got broads in Atlanta, just the lean in the family, credit cards in the scammers, hitting the licks in the van. Moro taas kaikille katsojille, se on Jere täällä. Ja tällä kertaa tehdään, maistellaan energiajuomavideo isän kanssa. Ja eiköhän mennä suoraan maistelemaan näitä energiajuomia. Ensimmäisenä on Red Bull Sugar Free. Ja sä voit aloittaa. Joo. Poksaat. Vielä ei tarvitse arvostella, että mikä se on. Mm. Onko hyvä maku? Joo, vähän mielenmakoinen. Huomaa, ettei sokeri. Niin. Vai kun jano juoma. Sitten seuraavaksi. No calories, battery, energy drink. Tämmönen hopeenvärinen. Joo. Sitten jälkeenkin voi näyttää sitä kaaraa. Oho. Joo. Mun mielestä ihan hyvä. Tää on niinku semmonen, tää maku on vähän niinku tavallinen energiajuoma. Ei oo silleen hirveesti. Ei oo sokeria kohtakaan paljon. Niin. Tulee vähän mieleen Megis, mut se ei oo ihan samanlaista. Sitten on tämmönen halpis. Sitten tämmönen halpis. Vähän erikoisen näköinen XL Energy Drink. Katsotaan mikäs tää on. Maistaa joka. On täs vähän semmoista makeeta, mutta ei hirveän paljon semmoista makua. On siinä vähän makua. Joo, ihan hyvä maku. Ja sitten, niin kuin aina toivottu, mutta ei kuitenkaan perus ES, vaan mehu ES. Ja katsotaan. ES Jonne testaa energiajuomia. Oh. Siitä lähti. Ja sä vedit itse ensin. 50 vetä ES:ssä. Tuo on ihan perus. Sitten taas tämmönen kuin battery ja tämmönen lime, eli vihreä hope. Silleen avataan mä tästä näin. Sä voit eikaa maistaa. Limemaku. Siinä varmaan vähän erikoisempi. Joo. Joo. On ihan hyvä maku. Tää on kyllä hyvä. Ja sitten mun yksi lemppareista energiajuomista. Mad Croc. Chewiset Energy. Ja tää on Green Apple. Tää on ollut siinä edellisessä energiajuomavideossa. Mutta kuitenkin otettiin tää, koska tää on se parhain mun mielestä. Joo. Joo, tässä on niinku muumitikkarin makusta. Mm. Tää lim energia on hyvä. On. Joo. Ja sitten seuraavaksi arvostelut. No niin. Mitäs tälle sä antaisit arvosana? Ai numeroista. No niin. Ykkösestä vitoseen. Kolmonen. Ehkä 3,5. Joo. Ja sulla? Mä ottaisin tähän 4/5, koska tässä oli ainakin semmoista makua, että kyllä jaksaa juoda sitten. Sitten XL Energy Drink. Mikä on arvosana? Kolmonen suurin piirtein. Ihan hyvä. Hintalaatuisuuden on hyvä. Halpa ja ihan juotava. Joo, mä antaisin myös 3/3, koska tässä ei ole hirveästi maku, mutta kyllä tää on hyvä, kun tää on tämmöstä halpaa silleen. Sitten seuraavaksi Red Bull Sugar Free, mikä olisi arvosana? Joo, tää oli vähän laimeen tuntunen, mutta 2,5. En kyllä osta sitten, mutta mun mielestä olisi varmaan aika sama, että ei hirveästi mitään makua ole, vaan se on 2 sitten. Sitten Battery, tämmönen hope, sugar free. Mitäs sä antaisit? Tää ei oikein maistunut millekään, että plantiksena tää merisi ehkä, mutta tässä on otettu kaikki, ei oo kaloreita ollenkaan ja sitten mitä tässä sit on. Kyllä tässä varmaan energia tulee, ettei tää ainakaan rupee pahalle maistumaan.
vähän pärisee. Kokonaan pystyy juomaan. Alkaa vähän pärisemään. Ei siinä ollut kato paljon, sit kolmasen mä annan siitä. Joo. Mä annan varmaan myöskin kolmosen, koska tässä ei ole hirveästi makua. Mä tykkään nämä semmoset, jos on paljon makua ja sille. Sitten seuraavaksi vanha tuttu ES. Joo. Mä oikein vielä maista. Joo. Kyllä mä nyt ollaan yhtä hyvä kuin tää vihreä. 3,5. Vanha ES on. Joo. Ja sitten mä annan myös varmaan 4/5, koska tää on silleen ihan perus, mutta kuitenkin ihan juotava. Ja sitten tää kyllä 3,5, melkein 4 menee. Kyllä tää 4 menee. Tää on kyllä ollut ykkönen näistä. Mun mielestä tää on 5/5, koska tää maku on se, mikä on parasta näissä energiajuomissa, koska mun mitikkari tulee helposti vielä, mä maistan vielä vähän. Joo. Joo. Noin. Elikkä kiitos, kun katsoitte videon. Lähettäkää tykkäys, jos piditte. Lähettäkää kommenttia tuonne alas, jos on kysyttävää tai muuta kerrottavaa. Ja tilaa kanava, jos tykkäät mun videoista. Ja paina kellonappia, niin tulee ilmoitus sun kännykkään tai ihan mihin tahansa laitteelle sun mun puolesta. Morjens!